Saaristoseikkailu on 6 auton, 9 miehen ja 4 päivän campingretki Ahvenanmaalle. Matka kulkee saariston rengasreittiä pitkin pieniä losseja ja lauttoja käyttäen. Mukana on monenlaisia sähköautoja, erilaisia yöpymistapoja, upeita saaristomaisemia, leirielämää ja takuu varmasti myös kiukkua. Mutta pääseekö Böömies matkaan ollenkaan vai päättyykö koko seikkailu jo ensimmäiselle laturille, kun laturiraivo puhkeaa ensimmäisellä latauksella? Tässä ollaan nyt matkalla kohti kohtaamispaikkaa Kaarinaa ja siellä vedetään vielä akut piripintaa, että päästään varmasti tonne Maarianhaminaan. Kulutuskin on aika rouhea, 23,9 on sen verran ilmajarrua tuolla takana. Kyllä ne ottaa omansa. Hyvin alkaa tää reissu. Ensimmäinen lataus ja laturit meni pimeäksi. Mä en sais johtoa enää irti. Ei yhteyttä laturi, tää on ihan pimeä. Mitäs nyt tehdään? Draamaa tulee vaikkei haluttaiskaan. Täällä on nyt tää hätä. Nyt lähti hätä nappulalla. Tai vaijerilla. Täytyy varmaan mennä tuohon naapuriin sit lataa. Nyt ei ota muuta kuin mennä sitten toiselle laturille, kun tuossa oli K-latauskin täynnä. Mennään tonne ABClle, siellä nyt ainakin vielä on 2 tyhjää. Katsotaan, päästäänkö sinne. Siis päästään kyllä sinne, mutta onko siellä tyhjää. Nyt alkaa käämit palaa. Tää on nyt jo toinen latausasema, joka ei toimi. Sen ainoan kerran vuodessa, kun pitäisi saada sähköä niin kuin ehkä tunnin aikaikkunassa, niin sit mikään ei toimi. Voi hieno reissu tulossa. Varmaan täytyy jäädä meidän kotiin. Just riittää sähkö sinne vielä. Ja nythän tässä siis voi olla sekin, että autossa on joku vika. Että auto ei nyt suostu. Siinä tuli vaikka joku vika nyt autoakin. Ja tää ei vaikka enää pikalataakaan. No, nyt mennään sitten Piikkiön ABClle. Sinne on 10 minuuttia. Katsotaan mitä se sitten siellä tekee. Kyllä syö miestä. No nyt toimii. Mä pelkäsin, että jos se auto olisi ollut hajalla, niin sitten olisikin ollut pirumerras. Mutta ei nyt ainakaan autossa ole vikaa. Niin se oli sitten vaan laturiongelma. Hyvä näin. Pientä draamaa heti alkuun. Onneksi oli aikataulus vähän löysää, niin ei mitään pitäisi nyt vaikuttaa meidän laivaan ehtimisiin, koska sekin oli nyt vähän vaarassa, että meidän laiva lähtee 15.30 ja tästä on vielä kuitenkin matkaa ja 2 lossimatkaakin siinä välissä. Niin tästä voi vielä tulla ihan niinku täysjännitysnäytelmä. Tervetuloa Electric Weekendiin. Elokuun 14-15 päivä voi koskella koeajoja, luentoja, campingia, hyvää seuraa. Tervetuloa! Ollaan täällä Salon Neste Easy Washilla ja täällä on pesukoneeseen menossa tällainen ihan puhas auto. Minkä ihmeen takia tällainen puhdas auto on menossa pesukoneeseen? No se ei välttämättä ihan näy tuossa kunnolla, mutta onhan tää pölyä, kun on Kiukkosen Hesamiehen plantaasin pitkiä pölyisiä teitä pitkin ajettu, mutta tää on niin helppoa ja kivaa. Siis sinänsä se, että Neste Easy Washilla kuukausimaksulla niin voit käydä pesemässä niin usein kuin tarvii ja tunnistaa rekkarilla. Juuri näin, että ajetaan tuohon eteen. Sulla on kuukausisoppari? Mulla on kuukausisoppari ja sillä mennään. No niin, ei muuta kuin hyvää matkaa pesukoneeseen. Jes, hyvä. Kiitoksia. Katsotaan miten uudistuu. Ja koodilla BÖ 50, niin saat 2 kuukauden kuukausihinnoittelun puoleen hinta. Kannattaa käyttää etu hyväksi. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. BÖ, nyt ollaan täällä Kaarinassa. Meidän huikea saaristotiimi on tässä lähtökuopissa kohti saaristoseikkailua. Niin näissä vähän kyselee täältä fiiliksiä. Mitä Jussilla on fiilikset nyt? Nyt on kovat fiilikset, odotukset on ihan hitsin korkealla. Ai, kauheat paineet. On kyllä vähän joo. Entäs Luka? Mä oon tosi innostunut lähteä sinne saaristoon. Ville? Odotukset enemmän kuin korkealla. No Tästä niin. tulee kova. Ihan sama. Kiukkunen. Joo, on. No pian pelkoa Kiukkosen kiukuttelusta ja Villeen panikoinnista, mutta hei, hyvällä mielellä mennään. No entäs täällä? Ootan innolla. Kyllä, odottava, jännittävä tunnelma. Mähän on aika tuore sähköautoilija, niin katsotaan mitä se tulee. Ja sit vielä Manulta. Manu, mikä fiilis? Ihan hyvä. Ei kai sitten muuta kuin
ensimmäinen etappi meillä on... Mennään siis Kaltpyyhyn, koska sieltä lähtee Tjökkarin lauttaa. Pari lauttaa tuossa välillä, mutta parasten kautta lähdetään edistämään asiaa. No niin, ei muuta kuin matkaan! Ollaanko me valmiina? Ainakin täällä ollaan. Täällä ei olla! Mihin me ollaan menossa? Ei mitään hajua. Kaltpyy 67,8 kilsaa, tuntia 11 minsaa, 2 lauttaa. Ja ohjaa. Ei tässä se onkin jo WhatsAppissa, sä oot kyllä aika ihana. On muuten hyvän näköinen letka, kun katsoo täältä takapäin. Paitsi mitä toi pikku Tesla tuossa välissä tekee, onko täällä joku soluttautuja? Niin, aletaan lähestymään ensimmäistä lauttaa. Mikäs tää on? Nagu Vargas. Täällä on vähän jonoa, joo. Kyllä lauttaa voi odottaa monella tapaa. Vähän jännitetään, että mahtaako lauttaa yhdellä kuormalla vai joudutaanko vielä odottaa toinen kerta ja mahtaako kaikki yhteen lauttaa. Ehditäänkö seuraavaa? No moikka Liina! Mitä menee? Mitkä se fiilis on tällainen ensimmäinen tämmönen? Me ollaan puhuttu tästä itse asiassa monta vuotta, että lähdetään niinku yhdessä ajaa. Miltä se tuntuu? Siis tosi mahtavalle kyllä näyttää, kun katsoo tätä letkaa tuolta jonon hänniltä, niin hienon näköistä, kun 6 autoa vetää täällä. Joo, ainut harmitti, että kahvia ehtinyt keittää äsken tossa. No, seuraavalla lautalla sitten. Navi ei ymmärrä, kun mennään lautalla. Sitten saavutaan seuraavalle lautalle. Näköjään siellä on Pasi Kuikka menossa. Ja hätäkeinot keksi. Ensi kerralla sorsa mukaan. Onko tää mitään kaupallisia yhteistyötä menossa? Joo, kaupallinen yhteistyö on tullut Rukkana hankki meille tämmöiset ihanat kesäasusteet matkalle, että kun Rukka on tämmönen urheilu- ja saaristobrändi. Saaristobrändi. Mitä täällä tapahtuu? Tarjoilija heitti pastorin bisset mulle niskaan, että oon mä ehtoollisen saanut eri tavallakin. Pikkusen voidaan pyörittää tässä kaupallisessa yhteistyössä Atomin kanssa. Meillähän löytyy matkapesukone mukana ja tänään Pastori pesee Villen pyykki. Niin, koska tätähän kyllä ennen reissua kyseenalaistettiin, että onko tää nyt tää pesukone ihan pakollinen lisävaruste. Ja se oli ihan täydellinen. Joo, ja siis täys tuoffi niskaan. Opasta mua, Harri! Mä en halua ajaa väärään suuntaan. Nyt ollaan sitten menossa tähän ensimmäiseen maksulliseen paattiin. Tänne on siis varattu liput jo ties kuinka kauan sitten. kaikki on mukana. No niin, hyvä. Tää on hienoa. Ei ole kaikki kyydis vielä. Me ollaan maksettu nämä paikat ja varattu nämä paikat, niin totta kai meillä on paikka laivossa. No ei välttämättä. Tarvittiin mahtua.
tulee arvoitus sähköautoilijoille. Miksi Minin oven välissä on pipo, kun ollaan laivassa? Ville saattaa kertoa vastauksen vielä. Kuka on edessä? Köösenä Manun kanssa. Selvä. Nyt näyttää, että käännetään oikealle. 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 Kirkossa. Kirkka. 30 kilometer. Ja oikealle kääntyminen. Oikea. Kuitti. Se moottoripyörä menee just sinne, minne mekin mennään. Aika korkeat seastot. Täällä on 2 paikkaa. Mennäänkö me nyt tässä siis sinne leirintäalueelle? Jokos täällä alkaa olla niinku petipaikat? Ei ihan vielä. Ei ihan vielä, mutta kyllä täällä on nyt juurikin Teslan ihka uutta Air-matressiä testataan. Tuli kätevän näköinen. Onko tää joku kaupallinen yhteistyö? Onko joku koodi? Siitä koodista mä en tiedä. Se on varmaan vaan, että menee sinne petikkoon ja pistää Niin, tilauksen. tää on Teslan Tää on Tesla. liikkeestä. Tää on Noniin. Teslan liikkeestä. Eli Air-matressi. tää on niitten oma. Ja siinä tuli 12 volttiseen suoraan tonne. Saa pumpattua siitä kivasti ilmat sisään ja se nopeasti tyhjenee. Kivan näköisesti se istuu siihen. Nyt on jännä nähdä. Ja edellinen tämmönen, mikä meillä oli, niin meni rikki Kyllä. ja sitä ei saanut paikattua. Mutta Ei se ei ollut Tesla, vaan se oli sellainen tarvikehalppis. No joo. Niin nyt meillä on vähän järeämpi. Niin mä luulen, että tää ei kyllä mene ihan niin nopeasti rikki. No ja niin. istuu varmasti. Ja toivottavasti. Ja pimennysverhot on laitettu. Siinä oli joku kaupallinen yhteistyö. Okei. Se täytyy laittaa tuohon, mä en enää edes muista, mutta se täytyy laittaa varmaan siihen screenille sitten. Joo. Mutta pimeetä on ja ihanaa, tänne on kyllä Tässä mukava. takaikkunaskin oli. Joo, siinä on takaikkunassa ja kaikissa Onko ikkunoissa. se magneetilla kiinni? Ei, nää menee vaan tänne väliin jotenkin kivasti. Okei. Osassa oli tuolla katossa semmoset pienet klipsut, jotka oli tosi helppo laittaa. Ja nää vaan painetaan tuohon paikalleen. Ja sitten vedetään ove kiinni tuolta ja painetaan sisäpuolta paikalleen ja avot. No niin. Ei muuta kuin kauniita unia. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Joko täällä alkaa olla makupaikat valmiina? Täällä pikkuhiljaa alkaa olemaan. Tää oli itse asiassa yllättävän helppo tää telttasysteemi. Joo. Eilen testasin nopeasti, miten se laitetaan. Ja Joo, ei siinä kauaa mennyt. nythän se meni ihan kerrasta. Siinä. Joo. Joo, en ole aikaisemmin kokeillut. Niin. Mä oon aina vähän mieltänyt, että tää on enemmän semmonen niinku Afrikan safarien homma. Niin. Mutta Nopea vauhti. nopea vaihde, laitetaan se tosta. Mites Manu, noin. meinaat sä nukkua tuolla ylhäällä? Joo, meinaa tuolla. Eikö sua pelota, että sä putoot sieltä yöllä? En illalla mä voin tulla alas ja jos isi nukkuu jossain maan tuolla. Joo, no niin. Et sä siellä yksin nuku. Täällä alkaa pikkuhiljaa olla telttakylä valmis, tai telttakylä, mutta meidän leiri valmis täällä. Sandvik, mikähän tää nyt oli? Nyt pitää kyllä ihan katsoa. Niin tää oli siis Sandvik Guesthamn Camping, eli ihan tässä sataman kupeesta. Varmaan pääsisi tuohon omallakin veneellä. Ja on kyllä ihan mahtava hyvä paikka täällä. Tuolla oli noita autopaikkojakin, mutta ne oli vähän varattu, niin sitten me tultiin tänne camping-alueelle, kun emme tarvita sähköä. Niin tää toimii erittäin hyvin. Saatiin tälleen kivasti nämä meidän ajoneuvot tähän yhteen kasaan, niin meillä on tällainen leiri. Tää on just se, mitä mä oon niinku haaveillut. Ja silloin kun mä tilasin bussin, niin mä ajattelin, että tälleen se pitäisi joskus tapahtua. Mikä nyt kiukuttaa? Ei mikään kiukuta, tuolla on pyöräkin mukana. Niin, mullakin on. Niin, ei mua kiukuta mikään, mä vaan katsoin, että eihän tässä ole niinku mitään järkeä. Miksi tää on just sellaista niin kuin pitää olla? Tää on niinku ihan kuin lähtisi... Amerikkalainen meininki. Tää niinku toi mikä Sirkus Saarilla, mikä pyörii ympäri Suomea, niin katsoko nyt mitä se on tehdä. Mä toin noi paneelilamput. Illalla on kiva mennä pissalle. Niin siellä kato, grilli on tossa, pitää kohta laittaa tulille se, jääkaapit, sulla on setat, siellä vähän syödään. Eerolla on vähän ongelmia, siellä on ehkä vähän överi toi mökki. Mutta mä voin veikata, että ketkä tästä lähtee muuten aamulla sitten nopeuteen. Musta tuntuu, että meillä menee se niinku 4,5 minuuttia. Ja
tälle jengille menee niinku... Mä ostin kato tällaisen maton käytettynä 20 €. Mä ajattelin, että se on vähän pienempi, sillä että se olisi tuossa oveneessa. Tää on... Siis toi on isompi kuin sun auto. Niin. Vielä kerran kattoo tätä niinku... Tähän, että tässä on niinku... Jätkillä on tikkaat täällä. Tää on kiva tää ympäristö. Ihan koko päivästä. Ei tässä on niinku mitään järkeä. Gazelle Adventure. Täältä tulee sitten meille sähköä. Täältä johtoa pitkin menee tänne meidän sähkögrilli. Onks tää päällä? Täysille. Tää on nyt päällä. Jokos täällä pastorin sakasti on valmis? Pikkuhiljaa ruvetaan saamaan täällä näitä ensimmäisen asteen tarvikkeet paikalle. Mikä onko tässä toinenkin aste? No joo, sitten tulee kato sohvat ja Okay. TV-nurkkaus ja mitä näitä nyt on. Kun on glamping-meininkiä. Pingillä mennään. Tässä on vähän nyt jo tuunattu, mutta täällä tehtiin tämmönen ihan perus. Siinä on joku tommonen vähän tukevampi runkolankku. Joo, ja pari lamppua ja siinä on peti ja sit on kahvikone ja vaatteet tuolla, kylpytakki, kohta pitää mennä ujumaan. Ei ole vieläkään sit karkkia tässä tyynyllä. Anteeksi, se on tosi tärkeä saattaa. Noniin, onko nyt? Nyt. Karkki tyynyllä. Niin tää on tämmönen perusvän. Siis, tässä on ihanaa, kun tää on niinku purettu niinku 2 minuutissa. Huomenta täältä Sandvikistä, Tjökkarista. Täällä on aamu 5:30 kello ja leiri aletaan hiljalleen tässä purkaa. Siirrytään seuraavalle lautalle. Kuinkas kiukkusta on nukuttanut? Ihan hyvin, en uni tullut. Eikö? Ja sitten mä heräsin, niin sitten pastori herätti mut. Mä olin kuullut, kun vanha paavi semmosessa ajetaan siellä katua pitkin, niin ihmiset kattoo, mä oon nukkunut tuolla mun akvaariossa. Pastori alkanut jo imuroimaan. Niin se imuroi sun teltta. Ei kun vedetään tää unipatja nyt tästä tyhjäksi, niin tästä nää teltta tulee kyllä tosi helposti. Että tämähän on loistava seisomakorkeus ja kaikkea. Täällä on myös hyvät raudat katossa. Tää on laitettu vaikka kattokruunun. Tänään ehkä katsotaan sellainen sinne. Kato nyt tätä. Me ollaan tässä oltu jo 15 minuuttia sun kanssa. Ja nää vaan touhuu tässä vielä. Me oltais voitu jo mennä sun kanssa. Niin ei. Näitä muita pitää venota aina. Tää on niin... Paremmin kuin itse. Sä näytät ihan virkeälle. Tällä oli unitulos kellon mukaan 57. Heikko unitulos. Luulen, että Manulla oli varmaan lähempänä 100. Itse myllyttää, kun pääsee tien päälle. Tää paikallaan pysyminen on aina kamalaa. Niin on. Mä tiedän, se on sulle ja mulle se on tosi paha paikka. No niin. Eikö Avanttia? No se on ihan hirveä paikka kyllä. Kyllä Avanttia on jo vähän ikävä. Nähdäänkö me nyt tässä työnäytös, miten teltta laitetaan kasaan? Mitäs mä nyt teltta kasaan? Mä ajattelin jättää noin makuupussit ja systeemit tonne sisälle. Veikkaisin, että menee kiinni. Kohtahan se nähdään.
Ja se on valmis, ei muuta kuin tien päälle. Siihen tulee vielä se suoja. Joo. Kangaston päälle. Okei, ei siis se vaikea. Glamping-miehellä on vähän vielä pakattavaa. Nopeastihan nämä sais, jos tuolla autossa olisi toi nuorempi pastori nukkumassa, niin nämä vaan heittää sinne. Nuorempi kirkkoherra vai viettää sikeitä. No, eikin se on herännyt. Okei. Siellä vedetään autoa kasaan jo kanssa. No niin. Hyvää huomenta. Huomenta. Mä oivalsin, että tässä on yksi erittäin kätevä juttu tässä Gasel-teltassa. No. Kun ottaa nämä meidän katokset pois, niin täältä jää tämmöset raudat käteen. Näissä menee joku sekunti, kun nämä irrottaa. Niin heti telta etureunassa. Niin täällä on oma pikku vetoketju taas aisoille. No niin. Eli tähän tulee 2 aisaa pääsisäänkäyntiin, 2 aisaa per puoli. Joo. Se on kaikki, mitä pitää kiinnittää. Se on siinä. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Eihän se Manu oo siellä teltassa enää. Joo. Siltä se kuulosti äsken. Mikä se, imako se itkeekin? Easy, äiti ja ikävä. Mihin suuntaan me lähdetään? F-euroja. Mennäänkö me Harpparnässiin? Mulle lähdetään suuntaan Orpo D. Vanha hiate hyppäs tänne väliin. Täällä ollaan. Ihana dieselin kärry. Eikä oltu edes ensimmäisiä. Tervetuloa Ahvenanmaalle! Auton lataukseen ja sit vasta kiukutellaan. En mä oo kiukutellut. Sä kiukuttelet siitä, että sä et kiukuttele. En mä oo kiukutellut. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Kiehautetaan tämmönen pieni välipala vesi. Me ollaan tekemässä nakkimuki. Nakkimuki! Joo, me tehdään ja tää on vielä Brabus nakkimuki. Joo, me tehdään vege-nakkimuki. Tää ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta tässä on vaihtoehto lihatuotteille. Mun isä teki tätä samaa jo 70-luvulla, mutta se laittoi ne nakit suoraan tuollaiseen vesipannuun. No, siellä on kuitenkin meillä Tää on niinku nykyajan Itse- pakosarja itse nakit. tuote. Siihen lähti vesi perään. Laitetaan kansi päälle. Annetaan lämmetä hetki. Joo, nyt on lämmitelty nämä kasvisnokit ja tässä sillä välin kun odotellaan noita muita autoseuroita, niin tässä voidaan ottaa pikkutestit. On tänään ruokavälineenä tämmönen Gerberin Kaupallinen yhteistyö. Joo, kaupallinen yhteistyö, Chilts-niminen taittoveit, aika edukas myöskin, että olisiko tämmönen joku 30. Näitä on saatavissa esimerkiksi sellaisesta bonge.fi verkkokaupasta, että siellä löytyy paljon muitakin hyviä laadukkaita Gerber-tuotteita. Okei. Nämä on tainnut mennä yli nämä mun nakit, kun nämä on Onko ne ihan velliä jo?
Nää on vähän mennyt kuumaksi, niin nyt tehdään tämmönen pikku kaato. Ellei joku olisi halunnut tätä mun nakkilientä juoda, mutta otetaan vähän vettä pois, niin saadaan haltuun noin nakit tuolta. Nyt päästään tyyppaamaan. Otetaan ihan suoraan tosta kädellä. No niin, mikä on arvosana? Kyllä te tiedätte, höyrynakit. Aivan vitsin hyviä. Sinappi puuttuu. Tällaista tää on tää sähköautoilijoiden retkeily täällä K-Marketin takapihalla, niin tää on ihan 5/5. Sä saat Jussi luvannut mulle tälle päivälle kielarin. Väärin. Työpalaverisession. Ihanaa, kiitos tästä. Oikealle alas. Nyt se tuli sinne oloon, kun olisi alemman robottia sillä ei vaan näin jättänyt. Nyt ohjattiin vaan, että suoraan vaan laiturilta alas. Ai mereenkö? Mereen tää päättyy. No noit laiturilta alas, niin mä oletan, että mereen. Onko annos kateus vai? Joo, kato. Ei tässä mitään kateutta tuu. Voisi olla loputtu. Niin täällä alkaa leiri kasaantumaan nyt sitten tänne Eckeröhön. Saatiin tälle kivasti ympyrää nämä ajoneuvot. No nyt katsotaan sitten kauanko kestää tommosen Gasell-teltan avaaminen. Joo. Pistät sä sekkari päälle? Me laitetaan sekkari päälle tässä. Elikkä aloituksesta lähtee 2 salppaa auki. Ensimmäinen ja toinen. Sitten me nostetaan kantta ylöspäin. Me otetaan täältä tämmönen remmi. Heitä remmi kannen yli. Me tarvitaan sitä vasta huomenna. Sitten kiivetään toiselle puolelle. Täällä on tämmönen yksi strappi, joka pitää kasassa tän kaiken kangas sekamelskan. No mä lähden kävelemään, niin tää on kivempi tälleen näin. Vedetään se täältä Nordsan tältä puolelta. Mä laitan, täällä on tämmönen yksi ylimääräinen koukku, niin mä laitan sen tänne talteen. Ei me turhaa kiirettä pidetä, mutta... Älä nyt kävele, kun juoksee. No ei, siis se on realistista silleen. Otan tästä tää pölypussi. Sitten me lähdetään kaatamaan tosta noin ja se on niinku siinä. Sitten me trimmataan vielä. Nyt on minuutti 20. Tikkaat oikeaan mittaan. Noin. Se on siinä. Meillä on periaatteessa nukkumavalmis setup jo tällä hetkellä. Tässä laitetaan vielä katokset. Okei. Mut periaatteessa 1,5 minuuttia niin pääsit jo laittamaan pään tyynyyn, jos haluat. No niin. On se helppoa. kuin heinon teko. Ei tää nyt niin vaikeeta tää leiriytyminen ole. Ei tässä mennyt kuin 5 minuuttia. Vaan käsitä tätä niinku. Yksi tuunaa tuolla, yksi katsoo YouTube-videoita, yksi tekee yksi tekee Sä tulit tähän ja sä vedit ton ja mä vedin ton takakontin auton ja nostin kamatulla. Siis me istuskellaan tässä ja nautitaan lomasta. Meillä on kaikki ihan hyvin. Kattokaa mitä meidän pitää rakentaa. Mut tiedätkö, se ei Luka meidän ongelma. Ihan tälleen niinku kattelee tätä näitä 1, 2, 3, 4 autoa, niin kyllä nyt niinku pakettiauto menee jatkoon. Katsoo tätä hommaa, niin et jos haluatte lähteä retkelle ja ostaa semmoisen kivan vehkeen, niin ostakaa pakettiauto, toi Kia, aivan superihana, bussi tietysti ihan omaa luokkaansa, mutta kyllä tää vähän pilipali hommaa, laitella telttoja ja tuunata täällä kaikkea, niin kuuntelen sitä, tulee hirveä katkeroita. Ei voi muuta kuin Tässä ollaan vartti katseltu, kun saadaan Teslan takapeltaa ylös. Ja, niin siellä on TC-itsemies viritykset ja äsken se meinasi naulata sen kiinni. Piti sanoa, että jos sun auto et saa naulata 6 tuuman naulalla. Yritti vetää tuohon katosta läpi, mutta onneksi päästiin väliin siinä. Mutta totakin on tuossa hetken aikaa jo yritetty saada tuohon noin, että ehkä se niin kuin jossain vaiheessa on kondiksessa. Tänään muuten saattaa olla päivä, että pestään niin miehet kuin vähän vaatteitakin.
Mulla on tällainen pieni ongelma, kun mä kävin villaroimassa, niin mulla on hikiset vaat. Niin onko meillä mitään kaupallista yhteistyötä, joka voisi auttaa tässä? No todellakin löytyy. Siis hei, meillä on Atomin retkipesukone. Ei ota ihan hirveästi tavaraa sisään, mutta ne on just Ei varmaan tähän. myöskään sähköä. No, eikä aikaa. Siis sähköhän meillä tulee tänään Kijatsusta. Taas, joo. On, ja sieltä tämä sähkö tulos. Pyykipesuaineet Nordcleanillä. Tarkoitus on siitä olla just lämmitetty etukäteen vedet tuossa lämpimäksi. Ja täällä on jonkin verran kylmää. Laittaa vähän lämmintä siihen sekaan, jotta meillä on lämmöt päällä siellä. Pesuainetta. Sitten tavarat sisään. Ja sit se alkoi Sitten se myllyttää. lähti myllyttää. Voiko tänne kurkata? Voi kurkata. Ei ole vaarallista. Siellä ne möyhii. Se menee 15 minuuttia pyörittää siinä ja sen jälkeen valutetaan vedet pois, laitetaan huuhteluvedet tilalle. Toki siinä löytyy linkouskin, mutta linkouksen teho on, se ei välttämättä ole kaikkiaan sitten paras tähän, että monasti pystyy niin puristaakin sen kuivaksi siitä. Mutta Meneekö tää jotenkin kasaan vielä sitten? Tämä menee kasaan, kun tämän painaa, niin tässä on tämä joustottaa tätä niin kuin kohta, mistä sen saa kasaan vedettyä, että menee suht pieneen tilaan, mutta toki tämän pystyisi niin kuin käsi nyrkkipyykielläkin pestään, mutta jos sulla on virtaa, niin miksi? Miksi ei? Miksi ei? Miksi ei? Tänään Luka Kämissä vähän esittelen meidän tätä nukkumapaikkaa tai tätä meidän leiriä. Vähän meidän telttaa tarkemmin. Tää ei ole ihan vielä valmis, tuolla on pari sänkyä, jotka pitää tehdä vielä loppuun. Mä eka näytän tätä leiriä, sit meidän telttaa. Tässä on tää, sitten tässä on tämmönen terassi. Sitten täällä on 2 kattoteltta-autoa. Sitten tässä on keskellä taas tää pöytä. Ja sitten tuossa on tommonen teltta. Mun teltta, jossa mä nukun, on tämmönen, jossa tässä edessä on tämmönen. Se myös kiinnittyy tohon meidän autoon. Tää on tämmönen aika iso. Tässä on 2 huonetta. Tästä tai tuolta mennään sisään. Tässä on vähän meidän kamoja. Täällä on mun iskä. Täällä on tämmönen hänen nukkumapaikka täällä teltassa. Ja mä nukun tuolla. Tää siis niinku yhdistyy tähän autoon. Ja siis tää on tosi mukava nukkumapaikka. Ja semmoista. Tämmönen teltta meillä on ja tämmönen leiripaikka. Että nähdään seuraavan kerran Luka Kämissä. Tää pullojäätelöri. Tää on ihan jees. Niin on. Huomenta. Täällä alkaa leiri pikkuhiljaa heräilemään. Perjantai-aamu. Vähän nyt on tämmönen sateisen harmaan näköinen päivä, mutta vielä ei onneksi sada. Täällä ollaan jo reippaan aamukahvilla. Todellakin. Tänään kahvit tarjoaa Smart. Sieltä V2L:llä. Hyvin tää tulee tosta. Ukkonen vaan jyrisee tosta Niin takana. on, vähän se sieltä uhittelee. Kato, täällä on keltaisia miehiä. Niin on. Tuleeko niistä pisteet? Keltainen mies. Ari, me ollaan nyt todettu tää joka aamu tää. Vakava ongelma. Me ollaan valmiita oltu jo puoli tuntia. Ja sen takia me oltais vaan oltukin 200 lähdössä. Niin. Tässähän nyt odotellaan taas tunti. Eli mikä meidän valinta on? Mutta toisaalta, sit mä olisin 200 sunkaan, niin Mut mikä meidän auton valinnat olisi tällaisia hommia? kyllä se sanoisin, että tommonen tilava pakettiauto. Vaikka ei niin tilavakaan. No just niin. Otetaan aamukahvi. Helposta päivää. Oho, no niin, siitähän se lähtee. Vain yksi puuttuu. Allergialääkkeestä on ollut kyllä nyt hyötyä noiden hyttysenpunemien kanssa. Ei kun niistä on niin paljon kuin normista. Joo. Viedään vähän bötulkkuja tehtaalle. No niin, nyt ollaankin sitten Taffelin tehtaalla.
täällä Orklassa ja meillä on täällä Nick meidän oppaana. Eli täällä pitää siis kaikki karvat pitää piilottaa jollain hupuilla, ettei mene sitten teidän sipseihin niitä karvoja. Kuka haluaa karvasia sipsiä? Ei kukaan halua karvasia sipsiä. Chip in and join after me. This is for your feet, so you're not done yet. Still some work to do. There you go, and there you go. Smurfikengät jalkaa. We have been producing ever since 1970 here. The factory itself, it was started up in 69. First production was in 1970. Leuto ilmasto, ravinteikas maaperä, keskiyön aurinko. Harvoissa paikoissa maailmassa olosuhteet ovat yhtä otolliset. If you can guess, how many kilos of potatoes do you think we store? About 200,000 kilos. 1.5 million. The right answer is between 22 to 23,000 tons of potatoes. So that's 22 million kilos or something like that, if my math is correct. So it's quite impressive when you go in there into the stores, and that's 22 compartments, each having 1,000 tons of potatoes that we use all through the year. Just täällä kylttöjä. You can walk by this where we clean our feet. You don't need to do that since you have new boots on. So you can go directly there. Ja nyt kuvaus ei ole sallittua tuolla, sori. Tervetuloa tehtaaseen. Kun perunat saapuvat tehtaalle, ne pestään, lajitellaan ja kuoritaan. Sen jälkeen ne leikataan siivuiksi, noin 1,5 mm paksuisiksi ja laitetaan kuumaan kasviöljyyn. Sieltä ne siirtyvät mausterumpuun, jossa suola tai mauste lisätään sipseihin. Matka perunoista sipsipussiksi kestää 60 minuuttia. Ja jokainen laatikko röntgenkuvataan ennen saapumistaan varastoon ja tehtaalta lähtöä. So here they run tests and analysis and check that the quality is okay. And is that for us? Yeah. You can take. Is it fresh? Yeah. Yes, I take now. And still warm. So that's you will never try fresher cheese doodles than that. And then you have the waffle. Is it the black pepper and salted one? That's also quite a unique. They're using a special knife to get that, since you see it's almost like holes in them. A very special technique for that, and also it sets up some more demands in the potatoes that we need, because they need to be quite rigid. It's a whole science with the potatoes to get the right potato for the right article. Kaupallinen yhteistyö. Onko hyvä? You can just fill up on that. Tosi lämpimiä ja hyviä. And how much do you eat chips per day? Try. You try. Yes, I try. So you have to try. So you have to taste I it. said no. Today is only 5 flour, but not only chips. Pommes, fries. Cannot stop it. Okay, now I try one, but it's coming all the time. Thank you. And Good Friday. I'm just thinking how many pallets we have in storage now, but I think there was some estimate that if we were to quit production, it would only last for 2 weeks of sales in Finland. So it looks a lot, but still it's still not that much. I think you can come a bit back as well. Se näyttää vähän samalta kuin se lattiapesuri. And it's also very sensitive when you disturb one of them. Everyone speaks to the other one, so it can be a complete stoppage if one of them. So now you can throw away your hairnets and take your stuff, most importantly. And I have some parking meters for you. Super, thank you very much. This is everything for you, of course, and this is still fresh, so don't wait too long with eating it. Thank you very much. Thank you. Have a nice week. To come again. Moro moro. Täällä me oltiin Taffelin tehtaalla Ahvenanmaan saaristossa. Vähän yllättävä paikka, missä tää voisi olla. Kohta me mennään tuolla on tommonen Taffel erikoistore, jonne me mennään. Se oli aika siisti, se factory. Niin mä näin, miten niitä tehdään. Se oli aika kiinnostavaa. Ja siellä oli varasto täynnä niitä sipsipusseja.
Tää on kuulemma isoin factory koko Suomessa. Joo, se oli tosi siisti. Ja nähdään seuraavan kerran Luca Camissa. Nyt saatiin vähän yllättäen tällainen panimokierros täällä. Yes, so this is our visiting center. And today we make about 500,000 liters of beer each year. And we are the biggest brewery on Åland. We use real ingredients. Here's a few of them. Malt from Lahtis. The malt gives the color and also kind of the heart and the soul of the beer. The flavor, the sugar for the yeast to eat. It is the most important, in one way, ingredient in a beer. And we also use Ålandic water, of course. We use yeast. One is for ales and one is for lagers. So we can create different styles of beer. And then we also use hops. This smells like beer. It's like England. Like England, yes. This one is from England, this one. Really? Yeah. I am very well prepared for this. And the hop gives the personality to the beer. It also gives the bitterness to the beer. That's what we need to quench our thirst. And then, of course, we can add also more ingredients than this. Some of you had the honey beer, for example. Then we add also real honey into the beer. I didn't taste. You didn't taste. In a few years. Here you have 3 big kettles next to the window. And in here we do the initial boil. And that takes about 4 hours. And what we do here is that we lower and raise the temperature up and down to kind of extract all of the sugar from the malt. And when we have done this for 4 hours, we use this blue machine in the middle. And this one presses out all of the malt. And here is also where we let the beer start ferment. So we lock it inside with the hop and the yeast for about 10 days. And during this time, the yeast starts to eat up all of the sugar from the malt and create bubbles and alcohol instead. Down here, you can see that big turquoise machine. But when we fill the beer, they need to be really, really cold. Yes, so the machine there that blinks with red and yellow right now, that's where they get their label. For this lovely chair, we don't have much to give you. One of our sponsors. Here is a cat for you. Thank you. That's so nice. And if you have a car, if you don't. I do. Huha, hei, nyt on kyllä ollut melkein niin kuin työpäivä, kun on käyty 2 tuollaisessa tehtaassa. Käytiin Taffelilla tutustumassa sipsin tekoon ja sitten Stallhagenin panimolla. Katsoa, miten olutta pannaan. Hienoja vierailuja molemmat. Ja nyt tulee vettä kuin aisaa. Tiedättekö te, mikä on Elon Muskin uusin firma? SoundX. Mene vaan ja nämä båthuset. Ollaan Maarianhaminan satamassa, käytiin syömässä vähän ahvenanmaalaista pannukakkua. Katsellaan vähän laivoja tässä. Nyt ollaan tässä jo lauttajonossa ja meillä on 1,5 tuntia aikaa. Me pitäisi syödä, niin nyt vissiin laitetaan airfryerit tulille tässä ja aletaan kokkailemaan ruokaa.
Mites tää on nyt mennyt tää reissu? Onko sua kiukuttanut ollenkaan? Vähän oli paikallisia kiukkua tuli paikallisista autoista tossa, kun ne vähän tööttäili meille, mutta tää lepposta. Mutta ei täällä hirveästi pääse ajaa. Jos tykkää ajaa, kyllä me varmaan tuntimäärästä enemmän näissä lautoissa ollaan oltu. Mutta ei, tässä kattokaa maisemia. Kyllä itselle uusi kokemus olla täällä, niin täytyy sanoa, että kumma, kun en ole käynyt aikaisemmin. Tää on vähän niin kuin tämmönen salattu lomakohde. Niin, tässä kiveheiton päässä. Kiveheiton päässä. Suosittelen, ei voi muuta kuin suositella. Ja sitten niin kuin Harikas, pakettiauto. Pakettiauto. Pieni harhaan ajo tässä kohti. Vähän innostuttiin ajamaan ja mentiin sitten ohi risteyksestä. Just sellaista saaristotietä tää puoli, tää paluumatka kyllä ollut, kun mä oon kuvitellutkin. Että tulomatka oli ehkä vähän enemmän, se oli niin suurta saarta, että siinä ei oikein tiennyt, että ajaako saaristos vai mantereella, mutta tää on ollut hieno tää paluumatka. The summer came for us and showed us what we lost. I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. The slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot Siellä on yksi teltta tuolla ihan rannassa. Voidaan me sinnekin mennä. No ei, mutta tohon, mistä toi puska alkaa. Täällä on joku kiukkunen hesamies paikalla, kun Siis se on tänne niin päin. siitä tähän. No ei se nyt ole minuutista kiinni se syöminen. Paremmat maisemat. Niin, siitä mäkin ajattelin. Tulkaa tähän näin. On niin ronkeli porukka, ettei meinaa löytää paikkaa nyt mistään. Vähän vielä säädetään. You're on my mind this week. The lows are deep. I fall into the refuge that is sleep. There's nothing in my view but images. Tän illan leiri alkaa olla nyt valmiina täällä. Nyt just aletaan oppia, miten nämä autot on hyvä olla ja millaisella alustalla ja missä asennossa. Ja nyt tää onkin sitten jo viimeinen ilta. Täällä on vähän taffeleita käynniltä. Eri ominaisuuksia. On vähän pizzaa. Ai Ykköspizzaa. Tää on kyllä kova tää juustonaksu. Nice. Totta kai. Tää on kohta valmis, että toi sitten niinku 10-15 minuuttia niin ruoka valmis. Niin viimeinen, eikö toiseksi viimeinen pizza? Toinen pizza. Ja siis niinku... Ja sitten toi. Menisikö tää tästä niinku, että mä heitän vaan niinku? Älä te liikkuu. Emmahan käyttää sitä. Tuut mä tän kanssa sinne. Mä saan tällaisen. Tuntuu vaan. Ui, yhteistyö. No niin. Jaime ei halunnut juustoa. Tuossa on Jaimelle vähän lohta. Sitten tuolla on Siinä on juustonaksua, se ei juustoa. Me ollaan keskusteltu Petterin kanssa, mitä mulle saanko mäkin? Niin. Eikö mä vähän? Onks tässäkin lohta? Saanko mä
Ottakaa nyt rakkaat, ihan oikeesti. Eikö mä en oo ihan oikeesti. Ei ole lohta. Sitten on lohi pekonilla ja sitten siellä on vähän niin kuin näitä mömmöjä tuolla. Tää on ihan niinku meat lover. Tällä puolella on vain lohta. Elikkä tämä puoli tästä on vain lohta. Joo, Ville, juuri näin. No niin, tällä hyvä. puolella on Missä on vaan lohta? Olisiko kerro mitä? Täällä vielä leiri nukkuu. Viimeinen aamu tässä menossa ja mukava pikku tuulikin tänne tuli. Nyt ei hyttyset vaivaa enää tänä aamuna. Siellä on ensimmäiset lähdössä. Mennään vähän kattoo. Huomenta. Täällä on jo Team EV5 pakkaamassa. Kyllä. No yöhän meni hyvin. Menikö? Nukuttiin hyvin kyllä, oltiin niin väsyneitä kyllä, että Niin. joo, Manu nukkui ihan koko yö. Eikä ollut hyttysiäkään. Ei, hyttyset ei kiusannut yhtään. Ei päässyt onneksi telttaan sisälle. Nyt sitten kotia kohti. Viimeinen pakkaus. Joo, sen mä oon huomannut tässä, että melkein aikaa on mennyt enemmän tohon, kun laittaa ton Hupun päälle. suojakankaan Niin. tohon, kuin tähän itse Niin, kyllä. kasaamiseen. Mutta Niin siinä mielessä tuollainen kova kattonen kattoteltta olisi ehkä niin, vois näppärämpi. kuvitella joo, että toi ei tarvitse sitten mitään tämmöisiä huppuja tohon laittaa. Tai sitten jos tuo huppu olisi vähän isompi. Niin, ehkä sekin. Se on aika nafti sillä lailla, että menee Niin. vetoketju just kiinni. Niin te otatte vähän aikaisemman lautan, niin Vähän, pääsette. meillä on seuraava reissu tulossa, niin koitetaan päästä Joo, kotiin. kesäloma ruuhkaa. Hei, Saanko mä haastatella sua vähän? Miten sun matka on mennyt? Ihan hyvin. Mitä sä oot touhunut nyt näin aamuisin? Oot sä syönyt aamupala jo? En. Et ole vielä. Taidetaan syödä se vasta tuolla lautalla. Miten sä nukuit? Oliko hyttysiä? Ei. Ei ollut. Mikä sun mielestä oli täällä matkalla mukavinta? Kaikki. Kaikki? No oliks joku tylsää sitten? Ei. Tuutko ensi vuonna uudestaan? Miten jos iskä ei tule, niin tuut sä sit meidän kanssa? Eikö sä lähde yksin reissuun? En. Ei. Okei, tosi hyvin sun reissu kyllä meni. Kaikki meni hienosti. Mä en kuulu yhtään, että sulla olisi ollut mitään harmitustakaan, vai oliko sulla? Oli mulla vähän. Oliko? Oli. Mutta hyvin sulla meni kuitenkin. Joo, ihan tosi hyvin kyllä. Tässä oli nämä kaikki automatkat ja kaikki, niin Niin. ei mitään. Värityskirjaakin tehtiin varmaan mitä? Varmaan tunnin verran tuolla lautalla. All right. Nyt lähdetään kuule Hyvää aamupalalle. kotimatkaa. Niin, telttaan nipussa. Joo, niin laitakin. Äkkiä hyttysiä! Mukava sellainen pulputus aina aamuisin alkaa teltasta kuuluu, kun Kyllä. Manu herää, niin Heräillään sieltä. Joo. alkaa sellainen iloinen pulputus. Ja taas on juustosuikero lättyä. Kun tehdään tää munakas, niin otin että kato saadaan tää Niin tehdään sit kunnolla. Niin, saadaan tää maku tähän pintaan. Aivan liekitetty lihapulla niin, munakas. Ei, kato nyt. Kato kun lähtee pinnalle. Kato. Joo. Eikö se ole ihan eri? Oh. Niin tästä tulee tää maku tähän sitten. Näihin tähän munakkaaseen. Kyllä. Skattan masterhefe. Se on muuten piankin päällä. Tolla siinä on sit noin kaasuvehkeet, ettei niitä saa sammumaan. Ei viitti kokeilla kädellä. Ja onko? Näyttää hyvälle. Okko, kaupallinen yhteistyö. HK:n kanssa. Mites pastori hoitaa tämän hygieniapuolen tällaisissa leiriolosuhteissa?
No, meillä on tietysti retkisuihku mukana ja tässä on valmistellut itselleni suihkupaikan siitä, että... Siis sehän on aina siellä valmiina. Se on aina valmiina. Tosin mä oon sen verran herkkähipiä, että vesi pitää olla lämmintä. Vesi on lämmitetty etukäteen tietysti autosta otetulla virralla vedenkeittimellä ja tuolla se on valmiina. Teltta antaa vähän suojaa kokonaisuudelle ja tässä mä nyt ajattelin sitten puiden alla antaa itselleni pesusetin. No niin, no katsotaan miten se onnistuu. Joo, kiitos. Ei hienoa, tämähän on ihan parhautta. Mulla on vähän sellainen tapa, että aamu vaatii sen, että pitää saada iho puhdastettua, se ei lähde käyntiin vaan mitenkään. Eli siis se kuuluu sun ihonhoitosekvenssiin. Se on ehkä enemmän sellainen, että haluaa niin lähteä puhtaana liikenteeseen päivään. Ja hyvää tuoksua pintaa kanssa sitä. Äkkiä loppusuihkutus, eli vesi loppuu. Nyt meinas näkyy 4 jotain. litraa yleensä riittää tässä näin. Ja sit kun vettä on vähän, niin loput vaan perinteisellä keinolla. Ja taas on mies valmis. Päivä ja tästä retket jatkuu. Ai. On tää ihanaa. Nyt tähän tapahtui yllättävä käänne, nimittäin tämä camping-alue olisi myynnissä. Ja nyt tämä vanha herra kertoo tässä vähän tietoja tästä paikasta, että jos jotain kiinnostaa, niin tässä olisi aivan sairaan hieno paikka, 6 hehtaaria, 400 000 euroa. So, kan du berätta vilken typ land har ni här? Det är ett område på cirka 6 hektar som vi har stugby och en campingplats. Och där det är mycket bra fiskevatten och ett ganska lugnt område. Om vi säger att vi hör till Åland men vi har nära väg, inte så lång väg till Åbo och Helsingfors. Till Åbo tar det 2 timmar med färja och bil. Våran färja till Orsnäs tar ju 35 minuter och sen kan du köra bil i 1,5 timme till Åbo. Täytyyhän leirissä olla jotain aktiviteettiakin, niin Lukalla on täällä joku Kyllä. unboxaus. Joo, täällä me unboxataan tämmönen Atomin pöytätennisset. Tässä on meillä jo pöytä sitä varten. Minä pelaan meidän pastoria vastaan. No niin, katsotaan. Katsotaan, miten tässä käy. Miten tässä käy ja miltä nämä näyttää ja mitä löytyy. Okei, sit lähtee. Nyt ei oikein pelattu sääntöjen mukaisesti. Nyt päästiin. Ei! Oi! Ei! Oi! Oisin saanut. Tuuli, joo. Tästä tuli hyvä tuuli, tuli taas toppari lyöti. Ei! Nyt lähdettiin taas ajelemaan ja nyt tässä ajellaan pikku pätkä tuohon Uuvaan satamaan ja siitä sitten Vuosnaiseen taas paatilla.
Ota 15 minuutin päikkäri. Kaikki haluaa nähdä, miten sä meet nukkuu sinne sun. Kengät tulee tähän. Täällä on sun vesiastiatkin. Joo, kengät tulee tähän. Joo. Se on sit siinä ja se on sorno. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Voi vielä katsoa sanoa, että hyvää yötä ja kauniita unia. Kauniita unia. Kiitos. Se oli sitten viimeinen lautta siinä ja nyt on enää yksi ilta vissiin ja sitten ollaan mantereilla. Laskin tossa, että 9 lossia ja lauttaa kaiken kaikkiaan tämän reissun aikana tuli. Että aikamoinen määrä on istuttu kyllä laivassa. Että se on varmaan 10-12 tuntia yhteensä. Aletaan olla niinku, en mä tiedä onko se voiton puoli vai... Nythän tää alkaa loppua sitten tää reissu. Et nyt enää körtellään sitten kohti Fiskarsia lähtöpisteeseen. Tai osa porukkaahan tässä on jo hajaantunutkin omille teilleen suorinta tietä kotiinsa, mutta me mennään vielä Fiskarsin kautta. Ja ihan kiva reissu kyllä ollut. Ehkä toi alkupää oli vähän erinäköistä maisemaa kuin mitä mä kuvittelin. Ja nyt tää loppupää oli just sellaista saaristomaisemaa ja tietä, kun mä kuvittelin, että jos haluaa tuollaista saaristomaisemaa, niin kyllä sitten tää Kustavin kautta, vaikka ei nyt menisi koko lenkkiikään, niin se on kyllä aika hienoa maisemaa. Ja just se Brandö ja siellä niin oli kyllä komeeta. Paljon teillä on ollut kulutukset? 17,7. Viimeiset 15 kilometriä 11,4. Täällä näin Tesla Model Performance 2026 keskikulutus 11,4 anteeksi kilowattituntia. 11,4 niinkö? Joo, no itse asiassa niin se oli just nyt itse asiassa anteeksi. Se oli ehkä nyt sitten viimeiseltä 15 kilometriltä niin 16. Miniä ja saa kattoo sitä juttua. Eli tää syö mitä syö ja tätä on ladattu jollain 25 eurolla. Halpaa. Rapuksesta kyllä viimeisestä latauksesta 140 kilsaa ja 17,9 tällä hetkellä. Joo, nyt sanoo jotain 17,5. Varmaan 20 menee tällä ajolla. Mulla on 19,1. Nyt kun kaivoi vähän dataa, niin kyllä datat löytyy. Okei, nyt tulee viimeinen lukakämmi. Kuten varmaan näette jo mun naamasta, mä oon todella väsynyt. Me ollaan matkalla syömään takaisin sieltä saaristosta. Me mennään tommoselle liikenneasema Kivihoville. Mun iskän kanssa kuunnellaan musiikkia ja ajellaan ja toivottavasti kaikilla on ollut hyvä päivä ja hyvää päivän jatkoa. Hei hei, lukakämiltä. No niin. Eihän sun vaan olisi tässä toi Easy Charge toiminta. Löytyy Nesteen Easy Charge. No katsotaan miten se toimii. Lähteekö toimimaan. Vähän on latausta rajoitettu nyt. Hiukan on ei niukasti. päästä ihan katsomaan, että miten ottas virtaa, mutta töpseli kiinni. I'm done. Toki nyt on tätä rajoitettua virtaa tarjolla ainoastaan, niin ei päästä ihan niin kuin todistamaan miten hyvin. Kyllä se Smartti lataa siinä, että varmaan sinne 7.5 noustaan, kun se on niin kuin maksimi mitä annetaan. Joo. Tässä näin. Ja ei tämä oikeastaan tämän helpommaksi pysty tulemaan. Että Ei. kyllä tietyllä tavalla ohjaa, mitä latauspaikkoja käyttää tällainen. Ja tämä oli kaupallinen yhteistyö. Tämä on, todellakin. 86 kilowattia. Hei, miten tää sun auto näyttää nyt aika likaiselta, niin pitäisikö sun mennä vielä tuon Neste Easy Washin kautta kotiin? Viimeistään kotona. Viimeistään kotona. Kyllä. Nyt ollaan sitten täällä
viimeisellä pysähdyksellä Neste Kivihovin pihassa ja nyt meidän tiet eroaa. Oliko toi? Oikeasti kun sä painoit tän päälle, niin mulle tuli heti se tosi surullinen olo. Ei. Ja tää yksi juhla. Mites pastori? Onko sulla joku viimeinen saarna tähän vielä? No ei ehkä se saarna tulee illalla kuitenkin. Kaikkihan meistä ei niinku eroa siitä, että vielä mennään tonne Kiukkosen plantaasille, niin saunaa pesee itsemme ja mä luulen, että siellä tarvitaan myös driver's dip, eli pian kylmä käsittely. Okei. No. Me lähdetään. Te lähdette takaisin. Mutta mehän ollaan menetetty jo yksi tiimi. Niin ollaan, yksi on menetetty. Ja Manu lähti jo menee, niin... Mutta onhan tää nyt semmonen homma, että musta tuntuu, että me päästiin vasta vauhtiin. Musta tuntuu, että me vähän niinku tänä aamuna oli tosi rento mun mielestä jotenkin ne niinku semmonen alku, ei kireys, mutta semmonen, tiiäksä, että niinku päästiin vauhtiin siinä mielessä, että okei, tää homma rupee sujuu. Aha, niin. Tää on tämmöstä näin. Niin jotenkin tuntuu, että tässä olisi kyllä voinut vetää samoilla höyryllä 2-3 päivää vielä. Mutta siis kyllähän se aamu oli erikoinen, että Kiukkunen ei ollut kiukku. Se itsekin sanoo. Tämmöisiä näiden aamujen pitää olla. Tämmöisiä näiden pitäisi olla, kun ei tässä tule ollenkaan kiukkuseksi, kun ei kiire mihinkään. No miten Lukan reissu meni? No siis tosi hyvin. Oli siis niinku kiva niinku semmonen aika lepposa. Tai no se yksi aamu nyt ei ollut niin lepposa, mutta joo, oli tosi kiva niinku ajella paikasta toiseen ja lossitkin meni hyvin ja Yhdeksän veneretkeä meillä oli tässä. Joo. Ai oliko? Joo, 9 mä lasken. Tuntuu, että olisi ollut enemmän. Niin overall tosi kiva reissu. No niin. Kiitos teille kaikille. Hei, kiitos teille. Kiitos sulle. Mitäs Ville? Vähän haikeilla fiiliksillä. Me lähtee nyt taas lisää porukkaa pois tästä meidän kokonaisuudesta. Ollut tosi kivaa ja kiitos Jussi ja Lutta. On upea. Tää kuulostaa niin hirveän jotenkin syvältä. Kiitos teille. Tää on nyt tässä. Mites faija? Niin oli ihan kiva reissu. Pääsi itsekin ajattaa autoa. Niin... Sä ajot aika paljon. Joo, mä ajan aika paljon täällä Ahvenanmaalla. Etenkin saarella kanssa. Se oli ihan kiva noin niin. Aika harva käy Ahvenanmaalla harjoittelee. Oli kyllä ehkä jopa päivän paras kohta. Kyllä tossa sai syöty ihan hyvin tässä. No niin, hyvä. Kivat fiilis. Mitäs Kiukku? No ei tässä mitään, alkaa vähän kun alkaa sitä vettä. Otetaan tää niin kiukku just sopivasti. Just hyvä lopettaa tää. Niin no. Ja omasta puolestani suurkiitos kaikille. Oli taas mahtavaa, että lähditte tähän hulluuteen mukaan. Tai ehkä yllytitte tähän. Ja tällä kertaa. Laitetaan hei katsojille nyt sitten, mihin mennään ensi vuonna. Onko teillä jotain ideoita? Ei, kyllä on katsojat mun mielestä. Niin, katsojat, pistäkää mikä seikkailu? ehdotuksia. Mihin lähdetään? Itärajalle, Viroon, Norjaa? Me ollaan aika avoimia, kaikki käy. Kyllä. Joo. Saa tarjota autoja. Mut hei, käykää tilaa kanava ja muistakaa meidän kaupalliset yhteistyökumppanit. Jos on vaikka unohtunut. Jos olette unohtanut. Ei muuta kuin käykää kommentoimassa, miten teidän mielestä näytti ja palataan seuraavaan videoon. Bye bye! Bye bye! Bye bye! Kiitos. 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 I'm writing to myself about things you said, about things you said. Pikkuveli se menee siellä. Niin on tuolla, kato. Tää lisääntyy tää mun auto. Niitä on nyt 1, 2, 3, 4, 5. Tosi mahtavaa. Piti tulla tänne Kaarinaa lisääntymään. Elikkä ne popsahti just tuolta takakontista pihalle. Harri, vähän vauhtia nyt. I fall into the refuge that is sleep. There's nothing in my view but images of you 1,000 times. The summer came for us. Jos ei muuta, niin mulla on ainakin seisomakorkeus majoituksessa. Ja reippaasti. I'm writing to myself about the things you said, about the things you said.
paljastua, että nyt ollaan melkein jo pellillä. Life is nothing but a vision. Playing without a stage. I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. Lanneliike. Sehän meni sinne, kun heilahti. Ei se ihan niin hienosti mennyt kuin eilen. Siellä oliko vastatuuli vähän? Se oli vastatuuli, joo. Joo, mä luulen. Please do not use the lifts or mobile phones. Huomio, huomio. Tärkeä tiedote kaikille asiakkaille ja henkilökunnalle. Kiinteistöt on tyhjennettä. Sattuu tätä matkalla, että tällä kertaa kaikki toimii. Meillä on täällä Mini Countryman, jonka lukkojen kanssa on ollut pientä haastetta tänään. Tämä on hieno tarina. Liittyy tähän lossiin, lauttaan, millä me tultiin tänne kyseiseen saareen, niin oli 2,5 tunnin matka ja kyseinen lautta heilui aika paljon ja kyseisessä autossa ei saanut kytkettyä varashälytintä pois. Eli sen pystyy tehdä yhtenä semmoisena stinttinä, että yhden lukituksen ajan varashälytin on pois kytkettynä, mutta me istuttiin melko lähellä autoa. Se välillä avasi ovet, jolloin tämä asetus deaktivoitu. Ainut ratkaisu, miten me päästiin ilman äänitehosteita ton kyseisen lauttamatkan yli, oli se, että me avattiin takaovi, laitettiin pipo sinne oven väliin pitämään sitä auki. Eli Mini Countrymanin pipomode. Tämä on pipomode. Okei, eli se jää raolleen vaan se ovi. Ovi jää raolleen, mutta auto ei rupea hälyttämään silloin se lauttamatka aikana. Et ei se myöskään lähtenyt aukeamaan se ovi. Et se oli ihan hyvin ratkaistu sillä tavalla.